Remo täällä. San Joseen kokoelma on 17 kokoelma, mitä tässä sarjassa suoritetaan. Ja nyt ollaan sitä siis katsastelemassa täällä. Puntilainen lainasi tämän kokoelman, josta saadaan 9 pakettia, jotka avataan sitten hetkisen muutaman minuutin kuluttua, kunnes ensin vähän plärätään tätä San Joseen kokoelman sisältöä. Tää on semmonen niinku keräjän kannalta yllättävän rasittava kokoelma, just sen takia, koska täällä on monta pelaajaa, jotka maksaa ainakin jotain, yli 10 tonnia, mutta mikään niistä ei ole kuitenkaan sit semmonen hirveän kallis. Pavelski, 45 tonnia, kallein kortti kokoelmassa. Toinen 88, Joe Thornton, 88 myöskin täällä. Tää on semmoista 35 tonnia, 10 tonnia halvempi. Se syy tälle, että tietysti Thornton, jos otetaan niinku saavutusten mittakaavassa, niin on parempi näin ollen, jos miettii tätä, mutta kun se on niin auttamattoman hidas, että kyllä siinä jotain on, että se hinta putoaa sen 10 tonnia peräti Pavelski alemmas. Logan Couture, 87, 25 tonnia. Täällä on vielä toinen 87, Brent Brunsi, 27-28 tonnia. Ja lisäksi vielä siis tämä Marlo, 86, 15 tonnia. Siis yhteensä 5 pelaajaa, jotka maksaa hintavälillä 15-45. No se on kyllä paljon. Mitäs näitä paitoja vielä täällä, kun noin muut pelaajat tuossa vilahti. Siellä on kaiken näköistä jänskää, stadionpaita. Sen lisäksi San Joseen organisaatio on se yli 20 vuotta vanha. Kyllä täällä paljon löytyykin näitä paitoja. No aika samantyyppisiä loppujen lopuksi kuitenkin kaikki. Se nyt tässä nyt paistaa esille, että ei semmoista kunnon semmoista hirveätä trendinvaihdosta on historiassa näkynyt noissa. Rareja on yhteensä näiden 5 kalliin lisäksi vielä 6 muutakin. Melkein Carsonin pelaajakuva on tässä vuodelta 2010. Oi voi. Mutta mitäs tää statsiosasto sanoo sitten kokoelman yhteisinnan osalta, joka oli, kun oikeasta yläkulmasta löytää päivämäärän, 160 tonnia. Ei se nyt niin paha sinänsä ole. Pelattavuusarvo, eli Rareen pelaajien keskiarvo oli aika hyvä, 84,9. Myös aika yllättävän hyvä semmoisille, jotka viime kaudella jäi poffien ulkopuolelle. Ja muut tiedot näkyy tossa, ja ne kertoo loppujen lopuksi kaiken olennaisen. 9 pakettia, ei jäädä tänne vatvomaan kauempaa. 9 pakettia, ei siitä sen enempää, San Jose aloitetaan nyt. 1/9. Alsner, Philip Forsberg, 85, huikaisevaa, mutta sehän on tällä hetkellä ei minkään arvoinen. Alussaan tää oli joku 10 tonni plus, no niinhän ne kaikki, melkeinpä. Jahas. Täältä kuitenkin Hemskikin vielä siihen päälle ihan kokoelmaankin. Oho, se on kenttäpelaaja plus 5, no eihän sitä sitten heitellä yhtään mihinkään. Ihan jees avauspaketti, joku uusi 85. Ihan jees, kyllä. 2/9. Kato toinen 85 putkeen, mistäs nyt tulee? Huhhuh, sentään. No, tääkin jälleen semmonen, mitä en kyllä tuu käyttämään. Plus 9 puolustus jo kokoelmassa. Ja tästäkin kuitenkin taas uusi 85. Ihan jees alku kyllä tässä nyt. Kyllä tää on alkanut paremmin näin keskiarvoisesti kuin mikään edellinen video. Ai niin, olihan se Nykvissiin, mutta 2 peräkkäistä pakettia on ollut molemmista 6/85. Kolmas paketti nyt sitten tässä näin. Sieltä löytyy uusia pelaajia ensimmäistä kertaa, mitä on päivitetty huttiin nyt tässä. Sergei Kalinin. Kyllähän tuo rajaus ihan jeesiltä näyttää. Ei se paljon erotu näistä muista, mutta kyllä se nyt erottuu ihan oman osansa verran myöskin. San Joseen logo, no sehän nyt oli tuolla jo. Siis ihan muutenkin vaan, ei vaan tästä nyt sitten, vaan oho, tästä tulikin enemmän sitten pikamyyntiäkin, jopa peräti. 3 uutta pelaajaa. Tää on alkanut pelaajan osalta kyllä ihan loistavasti. Siirretään kaikki kokoelmaan, ja täällä on yhä 6 pakettia vieläkin. Tää on vasta 4/9, ei siis vielä edes puolivälissä. Ja Cogliano taas, no niin nyt tullaan jo tähän sitten taas. Winchester tulee jo ties kuinka monetta kertaa. Mitäs täältä, no toi Washingtonin hieno paita tuolta. Ei täältä kyllä muuta itse asiassa otetakaan edes. Nää on 7 kortin pikamyyntipaketti tämä tässä. Oi voi sentään. No, 5 vielä.
tämän jälkeen ollaankin sitten pikkuhiljaa jo siellä puolen välin jälkipuoliskolla. Alkoi niin hyvin. Mitä jatkuu? Sieltä löytyy valmentaja ja sitten paita näkyy jo sieltä valmentajakortin takaa, kun se on silleen kivasti häivytetty. Wisniewski on. Ai. Luke Glendening kokoelmaan siis. Sillä on kai ihan ok aloitukset, mutta ei se mikään hirveän pitkä ole. Se on niinku Darren Helmut hidas. Vaikka boosteja toki mahtuukin 3. Parkasi 5 ei kuitenkaan mitään jengiin menevää vielä. 4 mahdollisuutta on näillä tämän videon ja tämän kokoelmapaketeilla vielä. Toivotaan parasta. Niin kulunut kuin sekin fraasi myös on. Anisimov on 85 kylläkin. 3. 85 tästä kokoelmasta, mutta tää... No, se oli jo. Oho, 2. All-Star-logo. Se on itse asiassa ainoa kortti, mikä tästä paketista ylipäätään napataan matkaan. Tai jännä nähdä, missä vaiheessa se tulee oikeasti täyteen tässä niin kuin tämän sarjan aikana. Ihan varmasti. No niin. Menkööt siis pois kaikki. Kyllä nyt tästäkin videosta on nähty, että miten vaikea se on sitä 85 rajaa oikeasti ylittää näiden pakettien kanssa. Kun ei vaan, niin ei. Mutta siinä heti kun ylittää sen 85 rajan, niin olisi kyllä niin moneen erilaiseen parempaan juttuun kyllä mahdollisuudet siinä. On se vaikeeta. Eikä tämäkään paketti tuonut sitä 85 parempaa. Täältä kuitenkin löytyy nyt sitten jotain kokoelmaan siirrettävää kanaa. Kanaa. Okei, noin 13. Ja nää muut voi mennä. Käsivamma. Näh. Kulikovhan on 85 oikeesti, mutta ei, täällä vaan 82. Muitten venäläispakkien suhteen niin kyllä aika epäoikeudenmukaisen kohtalon koki tässä alennusprosessissa. Eletään videon kannalta niitä kliimaksihetkiä. Jos täältä on jotain tullakseen, niin tulkoon nyt. Ja näyttäköön tälle videolle sen oma arvonsa. Nyt. Ei tuu. Niin on Niederreiter. Erittäin laatu mitoitaan oleva sveitsiläinen. Ei kuitenkaan. Täältä itse asiassa aika yllättävänkin paljon. Täältä katso taas. Taas tommonen All Stars paita, mutta se nyt oli sitten jo. Tää oli puolikas pikamyynti. 1 mahis vielä. Ja näin olemme taas matkanneet siihen pisteeseen, kun joudumme kenties toteamaan tästä aiheesta riippuen sitten viimeiseen pakettiin, kun pohjalla 8 muuta pakettia, joista ei ole tullut käyttökelpoista kamaa. Joten nyt on se viimeinen hetki, 9. hetki. Käytetään se. Siellä piilottelee joku Zajac. Selvä. Taas kävi näin. Niin. Bonus. No, niin. Taas kävi näin. Katsotaan All-Star-paita putkeen. Joku Ryan Garbutti. Ja sopimus siitä. 9 pakettia käytiin läpi. 3 85. Ei yksikään niistä kuitenkaan mikään hullu. 17 kokoelma ja yhä 3 yli 85 kokonaan. Ei yhtään 87 edes näissä vielä nähty. Kyllä tässä on kyllä jotakin hämärää meneillään. No ei tietenkään, tämähän on ihan vain huonoa tuuria, että se generointisysteemi ei nyt osu sitten omalle kohdalle juuri sillä hetkellä, kun itse painaa sitä paketin avausnappulaa. Niin se ei sitten generoikaan sieltä mitään hyödyllistä kamaa sitten. Voi voi. No, tää oli tässä tältä erää. San Jose-kokoelmakatsaus julistetaan näin ollen päättyneeksi. Näkemiin.